oikaista selkää. Efesolaiskirjeen 5. luvusta se 15. jakeesta lähtien. Katsokaa siis tarkoin, kuinka vaellatte, ei tyhmien, vaan viisaiden tavoin. Ottakaa vaari oikeasta hetkestä, sillä aika on paha. Älkää siksi olko mielettömiä, vaan ymmärtäkää, mikä on Herran tahto. Älkää juopuko viinistä, sillä siitä tulee irstas meno, vaan täyttykää hengellä. Puhukaa keskenänne psalmeilla, kiitosvirsillä ja hengellisillä lauluilla, veisaten ja laulaen sydämessänne Herralle. Kiittäkää aina Jumalaa ja Isää kaikesta meidän Herramme Jeesuksen Kristuksen nimessä. Kiitetään sua, rakas Jeesus, tästä sanasta, Herra. Ja Herra, me tänäänkin haluamme nostaa tämän, Jumala, sinun sanasi itsemme yläpuolelle, Herra. Tämä on korkein auktoriteetti. Tämän mukaan me haluamme valita, toimia ja elää. Herra, me pyydämme sinulta voimaa, että meidän elämässä saisi näkyä tämä sana lihana. Sana tuli lihaksi. Tulkoon se myös meidän elämässämme lihaksi, Herra. Ei vain sanoina, vaan todellisena elämänä, semmoisena täydellisenä tekona, että Herra, todella me ollaan muututtu. Tämä sana on saanut tulla elämäksi. Kiitos, Herra, että varjelet meitä kaikelta uskonnollisuudelta, ulkokultaisuudelta. Me haluamme olla eläviä, uskovia, jotka tämä sinun Jumala sanasi on saanut muuttaa. Aamen. Istuutukaa, olkaa hyvä. Katsokaa siis tarkoin, huolellisesti, kuinka vaellatte. Ei tyhmien, vaan viisaiden tavoin. Eräs vanhemmistoveli jossain Yhdysvalloissa oli neuvonut tämmöistä poliitikkoa menemään ulos sateeseen ja nostamaan päänsä kohti taivasta. Hän oli kertonut, että se tuo sinulle ilmestyksen. Seuraavana päivänä tuo poliitikko sanoi, noudatin neuvoasi eikä mitään ilmestystä tullut. Vesi valui niskaan ja tunsin itseni helppouskoiseksi ja pelleksi. No, sanoi vanhemmistoveli, eiköhän siinä ollut sinulle ilmestystä kerrakseen. Tuo läksy oli hyvin tarpeellinen. Tuo vanhemmistoveli näki tässä poliitikossa, seurakuntalaisessa jotain sellaista, että hän oli todellakin hiukan helppouskoinen ja kaikilta osin hän ei ihan vaeltanut sellaisessa käytännön viisaudessa, vaan hän meni aika helposti huonoihin asioihin mukaan ja hän oli tuulten heiteltävissä. Ja hänen pystyttiin vaikuttamaan aika helposti. Ja tuo oli hyvä tämmöinen käytännön viisautta opettava keino. Kun kylmä vesi valuu niskaa pitkin ja hän tuijottaa taivaalle vesisateessa, helppouskoisena uskoen, että kohta hän saa jonkun väkevän ilmestyksen. Mutta hän oppi tärkeän läksyn. Paavali puhui efesolaisille, että tulisi elää viisaasti, ei tyhmien tavoin, vaan olla huolellinen, tarkkaavainen, kuinka me vaelletaan tämän ajan keskellä. Niin kuin viisaat. Me haluamme välttää uskovaisina ihmisinä väärää tietä, vääriä vaikuttimia ja me halutaan totuutta, me halutaan Jumalan sanan niin kuin kultaa, sellaista, mikä on tulessa koeteltua, sellaista, mikä ihan oikeasti vie tämän elämän läpi. Me ei haluta mitään helppoheikki-juttuja, me ei uskovina, me ei kelpuuteta mitään sellaista B-luokan tavaraa, vaan me halutaan sitä valtaistuin salista tullutta, puhdasta, oikeasti mikä vaikuttaa tässä elämässä ja mikä antaa meille voimaa. Uskovaisen kansan tulisi oikein niin kuin aina vaan sanoa, että en suostu savussa elämään, koska olen tulessa syntynyt. Haluan sitä tulta, haluan sitä, mitä Jumala antaa. Me halutaan välttää niin kuin moniakin asioita ja joitain on tähän niin kuin listauttanut. Ja nämä alkoi mulle elämään yhden semmoisen, oliko tämä joku amerikkalainen baptisti, hänen tekstistään tätä luin ja tämä alkoi voimakkaasti elämään ja otin näitä niin kuin hänen listaamiaan asioita ja pohdin niitä, että miten ne niin kuin mulle aukeaa ja Jumalan sanahan täytyy aina saarnata oman elämän kautta. Parhaimmillaankin, vaikka me yritettäisiin jonkun teksti plagioida, niin se on kuivaa puuroa, se jää puhujallakin itselleen kurkkuun, eikä se on ihan turhaa. Mutta tähän päivään asti kyllä kaikki saarnat Jumalan sanasta on jo saarnattu, että jos jotain ihan oikein uutta pitäisi tuoda, niin kyllä se on todennäköisesti sitten jotain uutta harhaoppia. 2000 vuotta näitä saarnoja on saarnattu, niin kyllä me vähintäänkin Paavalia tai Pietaria plagioidaan joka kerta, kun me puhutaan, että siinä mielessä niin kuin tekstit on puhuttu, mutta on tärkeää vaan, että mistä lähteestä, kunhan se on täältä otettua. Me haluamme välttää huolellisesti ja tarkkaavaisesti helppoa tietä.
Matteus 7.13 sanoo, menkää ahtaasta portista sisälle, sillä se portti on avara ja tie lavea, joka vie kadotukseen, ja monta on, jotka siitä sisälle menevät. Meidät on kutsuttu kulkemaan tätä kaitaa tietä. Me halutaan mennä ahtaasta portista. Me ollaan Jeesuksen armosta saatu tulla tälle elämän tielle ahtaasta portista. Syntireppu piti jättää siihen. Vanhat tavat ja tottumukset piti jättää siihen ja ottaa vastaan Jeesuksen verenpuhdistus ja lähteä kulkea kaitaa tietä. Pysyä valkeuksien teitten keskikohdalla. Ei lipsuta sinne harmauksiin, vaikka siellä olisi tarjolla helpompaa tietä. Koska se lavean tien houkutus, se, että miksi kuljet tuollaista koleikkoa, miksi käyt ton kärsimyksen tien, onko siitä sanasta nyt noin tiukasti pidettävä kiinni, kun tässä vierellä olisi helppokulkuisempaa tietä. Tee nyt yksi kompromissi, niin tämä helpottuu. Me oltiin evankelioimassa joskus Aurlahden rannassa nuorisoa ja Tammisen Mertsi ei ollut silloin vielä uskossa Jeesukseen ja se oli valtava rymy niin kuin juomaporukka siinä ottamassa kuppia ja me mennään siihen pukuhuoneelle sitten ja ne kaataa siellä kirkkaita ja muita kuperkeikkaöljyjä kurkusta alas. Ja kun me aletaan kertoa Jeesuksesta, niin Pyhän Hengen kosketus kosketti Mertsiä siinä tilanteessa niin, että hän alkoi todistamaan meidän puolesta ja hän puhui hyvän todistuksen. Niille, jotka siinä naureskeli, niin hän vähän keskeytti ne ja nosti sen kaljalasinsa pystyyn ja sanoi, tämä on kuulkaa miehet helppo tie. Mutta se, mitä nämä on tullut tänne tekemään, tämä tie vie elämään. Nämä kulkee oikeata tietä, vaikka se on raskasta, vaikka te nauratte tässä, niin ne valitsee kertoa teille tästä ainoasta oikeasta tiestä, vaikka se on näille näin vaikeaa. Jotenkin tälleen, mutta hän saarnasi mun mielestä oikein hyvää ja ei ollut varmaan missä hengen vaikutuksessa, mutta hyvä oli todistus. Ja sen jälkeen oli ihan kiva jatkaa evankeliointia, kun yksi semmoinen pahin rämäpää siitä otti se homma haltuun ja piti pienen alustuspuheen. Ja Mertsi, se jäi mua puhuttelemaan ja muistin sen tänäänkin, kun hän nosti ton kaljalasin ylös ja sanoi, että tämä on kuulkaa miehet helppo tie. Ja meillekin on tarjolla niitä helppoja teitä, mutta me haluamme huolellisesti varjella elämämme niiltä helpoilta ratkaisuilta. Koska me tiedämme, että kun ojennamme pikkurillin niille helpoille teille, ja kun elämä itsessään on jo niin kova haaste meille uskoville, kun tulee vielä koettelemukset ja monet muut tämän ihan normaalin arjen lisäksi, jos me totutamme mielemme ja meidän kestävyytemme sille, että aina välillä mennään sinne helpolle tielle, vaikka se tarkoittaa sanalle kompromissia tai jopa synnin harjoittamista, kun ne kovat koettelemukset tulee, niin me menemme kahta kauheammin sinne. Siitä tulee normi meille, me totutamme itsemme siihen. Ja kerran se voi tarkoittaa jopa ihan lopullista pitkää lankeamista maailman tielle, se helppo tie. Oli kerran eräs sisar, joka oli sanonut, hän lähtee vaan täksi viikonlopuksi juhlimaan. Hän ihan oikeasti tarvitsee nyt irtioton. Hän tarvitsee irtioton. Meni 15 vuotta tuolla sakkokierroksella. Tiedän, että on olemassa ihmisiä Porissakin, kaaleitten joukossa yksi mies oli halunnut lähteä vähän irrottelemaan. Hän kuoli tuona viikonloppuna siellä kämpillä, missä hän meni ottamaan viinaa. Hän halusi helpottaa, hän halusi helpon tien, jonka vihollinen oli hänelle maalannut karkkipaperin tavoin, mutta sisältö oli kuolemaa täynnä. Valitse helppo tie. Me haluamme välttää sen. Me haluamme vaalia hengen täyteyttä ja me haluamme tarkoin valita Jumalan sanan tie, eikö niin? Helpon tien houkutus Jeesuskin kohtasi. Itse vihollinen näytti hänelle voimakkaat näyt. Jeesus tiesi, mitä hän oli tullut tekemään. Ihmisen pojan tie oli kulkea kova Golgatan tie, ristin tie. Ja hän jopa pyysi ennen ihan sen työn äärimmäistä alkua, jos mahdollista, Isä, menköön tämä malja minulta ohi. Mutta kuitenkin tapahtukoon sinun tahto, ei minun tahtoni. Vihollinen näytti hänelle erämaa paastoajan jälkeen voimakkaan vision. Kumarra vain minua, minä annan sinulle kaiken valtakunnan loiston. Niin vihollinen voi tuoda sullekin ystävä, ja ehkä hän on alkanut näyttääkin sulle. Katso, miten kesällä lehdet on vihreänä, ja kuinka tanssilavat kutsuu, kuinka tuolla on diskoa, kuinka tuolla on kaikenlaista festivaalia. Eikö sä ymmärrä, että muutkin menevät? Ottaisit sinäkin vähän rennommin ja lähtisit vähän niin kuin juhlimaan. Ota irtiotto. Helpota itsellesi vähän tätä tietä. Mutta se voi olla oikeasti kerrasta poikki, ja voi tapahtua jotain niinkin radikaalia, että sille tielle paadut. Jäät lopullisesti. Varo sitä helpon tien houkutusta.
Välttäkäämme huolellisesti myös tottelemattomuuden tietä. Sanalaskut 2 ja 13 Raamattu puhuu niistä, jotka ovat hyljänneet oikeat polut vaeltaaksensa pimeydessä. 1 Samueli 15:23 sanoo tottelemattomuuden tiestä, että tottelemattomuus on taikuuden syntiä ja niskoittelun valhetta ja kuin kotijumalien palvelusta. Voimakas sana, että se vertautuu, tämä tottelemattomuus, taikuuden syntiin. En nyt ole varma, miten teologisesti vahvalla pohjalla tämän ajatukseni kanssa olen, mutta koettelen nyt oikein tarkasti, mitä mä seuraavaksi sanon. On olemassa sellaista tottelemattomuuden tietä, jossa ollaan semmoisia hengellisiä irtolaisia, eikä haluta oikein kuulua mihinkään seurakuntaan. Ei olla minkään vanhemmiston eikä paimenuuden terveessä kaitselmuksessa, vaan halutaan vähän heilua siellä sun täällä. Ollaan seurakunnissa, ollaan tapahtumissa ja pyöritään siellä täällä ja hengellinen vatsa koko ajan aivan sekaisin. Mennään kaikille syöttökaukaloille ja sitten kuunnellaan kaikenlaista opetusta ja puhetta, niin menee hengellinen pönttö aivan jumiin. Ollaan ahdistuneita, taas katsotaan missä on nimekkäin vapauttaja, nimekkäin rukoilija, nimekkäin puhuja. Mennään ja pyydetään siunauksia ja halutaan saada tällaista kokemuksellisuutta. Ollaan ajauduttu semmoiselle tottelemattomuuden tielle, missä ei haluta paikallisessa jossain seurakunnassa tehdä työtä, juurtua sinne ja rakentaa siitä käsin, siitä alustasta ponnistaen Jumalan valtakunnan työtä. Sille pohjalle Jumala antaa näkyänsä, sille pohjalle Jumala suo siunauksensa. Seurakunta on Jumalan suunnitelma. Seurakunta, missä on vanhemmisto, joka koostuu miehistä, on Jumalan suunnitelma ja se ei ole muuttunut. Se halutaan muuttaa. Nyt viimeisen 50 vuoden aikana on tullut kirkkaampaa valoa, jossa koko 2000-vuotinen historia sivuutetaan ja sanotaan, että kyllä naisetkin vanhemmisto on vaan. Ne on vaan vanhemmistoveli-sisaria. Ja mä ihmettelen, että kuinka meillä on nyt tämä kirkkaampi valo, joka ei ole ollenkaan 1900 vuoden aikana näille muille veljille aikanaan auennut. Nyt aletaan nostaa jotain Foibea ja aletaan nostaa Akylasta ja Priskillaa, väännetään sieltä semmoinen hieno monimutkainen tarina, otetaan vähän Dorkasta sinne ja kaikkea muita sisaria, joita Herra on käyttänyt ja sanotaan, että tässähän tämä on. Ei muuta kuin vanhemmisto vaan. Mutta ei se, ystävät rakkaat, mene näin. Ja semmoinen seurakunnasta ulkopuolelle jääminen, sen tuoma tietynlainen tottelemattomuuden hedelmä, kun tottelemattomuus on taikuuden syntiä, niin ootteko pannut merkille, mitä hengelliselle ihmiselle tapahtuu, kun hän on seurakunnaton? Tästä alkaa tulee semmoista poppamieshommaa, jossa juostaan käsien alle, halutaan voimakokemuksia, sitten aletaan yhtäkkiä jopa sekoittumaan tämmöiseen jossain piireissä aivan väärään demonioppiin, jossa uskovan pitää saada vapautus riivaa ja hengistä jopa. Sitten ei enää keskitytäkään sanaan eikä Jeesukseen, vaan niissä ahdistuksessa, joissa tottelemattomuuden tähden vellotaan, aletaan pelkäämään, että sekin muka johtuu jostain riivaa ja hengistä, ja aletaan kyttäämään, missä päin Suomeen se vapauttaja nyt on, mun on pakko päästä hänen käsiensä alle. Eikö tämä ole aivan kuin jotain taikuutta Afrikassa, missä juostaan poppamiesten perässä, halutaan vapautuksia, halutaan kokemuksellisuutta. No siunaa nyt sinä minua. Minä laitan vähän enemmän seteleitä tonne uhrikoppaan tässä telttakokouksessa, kun on tämä nimekäs puhuja. Siunaa nyt, että minä ja minun perheeni voimme hyvin. Tee nyt joku voimarukous, että työni onnistuu. Miten tämä eroaa semmoisesta poppamiehen perässä juoksemisesta? Ei käytännössä mitenkään. Ja sen tähden, kun tottelemattomuus on taikuuden syntiä, se on verrattavissa siihen, niin se alkaa tämä tottelemattomuus, seurakunnasta pois jääminen ja Jumalan sanan sivuun laittaminen, kun tyhjiötä ei, ystävä, ole olemassa. Vaan kun tätä Jumalan sanaa alat täältä sisimmästäsi ottamaan pois ja laitat sen jonnekin mappiööhön, niin sinne alkaa nousemaan muita asioita tilalle. Ja ne ei välttämättä heti ole baariin meneminen, huumeiden käyttäminen, vaan se on jotain hyvin hengellistä muistuttavaa. Pyhään kaapuun pukeutuneita tapoja, mutta aivan vieras hedelmä, aivan vieras henki. Kun tottelemattomuuden tielle lähdetään. Se on vaarallinen tie. Sen tähden me halutaan huolellisesti, ei vaeltaa tyhmien, vaan viisaiden tavoin. Me halutaan tarkasti katsoa, kuinka me vaelletaan. Me halutaan noudattaa semmoisesta
Semmoista palavan uskovan huolellisuutta näissä asioissa. Kuinka me valitaan ja mitä me tehdään. Me halutaan välttää huolellisesti ja tarkasti pimeää tietä. Niin kuin sananlaskut 4.19, jumalattomain tie on kuin pimeys. Eivät he tiedä, mihin kompastuvat. Sanoo psalmista 19 ja 105, sinun sanasi on minun jalkaini lamppu ja valkeus minun tielläni. Markus 12.24 Jeesus sanoi heille, ettekö te siitä syystä eksy, kun ette tunne kirjoituksia, ettekä Jumalan voimaa. Jumalan voiman tunnon kokemuksetkin jäävät sen alle, mitä kirjoitukset sanoo. Pelkät voimakokemukset tai ihmeet eivät tuo Jumalan tuntemista. Meidän on tunnettava kirjoitukset. On tunnettava kirjoitukset. Tuossa nytkin kun me oltiin kadulla, viime viikon loppuna, kun oli tämä evankeliointi- ja raamattupäivät, niin oltaisiin tarvittu Jari-pojaltakin vähän huolellisuutta, niin olisi 1,5 tunnin pätkäkin säästetty parempaan käyttöön. Eräs mies tuli mun kanssa keskustelemaan ja jotenkin mä unohdin siinä ihan ensimmäisiä, kun tämmöisiä tulee ja on vähän erikoista keskustelua. Niin mä ruukaan kysyä, että mistä seurakunnasta sinä olet ja mihin seurakuntaan sinä kuulut. Se yleensä kertoo tosi paljon, että kannattaako keskustelua välttämättä jatkaa. Tämä oli keskustelu mun kanssa jo hetken aikaa siinä. Mä aloin käymään levottomaksi ja mulla tuli tänne sisimpään semmoinen tunne, että nyt ei ole kaikki hyvin. Ja kun mä olin keskustellut hänen kanssaan, niin se tilanne päätyi siihen, että hän jopa kysyi minulta, että ymmärränkö nyt oikein, kun lähdet tästä, niin jos profeetta Jesaja nyt tulisi tähän, niin hänenkin luotaan lähtisit pois. Hän teki siis itsensä joksikin raamatun arvovallan omaavaksi profeetaksi, joka on sovelias jopa kirjoittamaan pyhiä kirjoituksia. Eli ymmärrätte, miten niin kuin hiukan oli jo niin kuin pönttö, minun mielestä ainakin hengellinen pönttö sekaisin. Ja se keskustelu, mikä hänen kanssa käytiin, ja siinä pimeydessä, missä mä aistin hänen olevan, niin ei siitä minuun mitään tarttunut. Mä olin koko ajan verellä puhdistettu, ei mitkään henget hypi kenenkään ihmisten puheiden kautta mun korvareijasta sisään vaikuttamaan tänne. Mutta se ahdistuneisuus jäi ja semmoinen merkillinen semmoinen olotila, että rukoilin siinä ja rukoilin kielillä ja rukoilin ja oikein pyysin, että siunaa tota ihmistä. Ja oikein jäi harmittamaan, että miten voi olla noin pihalla ihminen. Ja hän oli kovin kiinnostunut, että olisinko minä mahdollisesti sellainen mies, joka olisi valmis siirtymään seuraavalle levelille. Eli hän oli nyt jonain tämmöisenä valon tuojana johdattamassa minua jonnekin seuraavalle levelille, seuraavalle askeleelle. Ilmeisesti hän oli ajatellut, että hän tekee minusta jonkun opetuslapsensa. Ja tällaisia on todella paljon tällaisia ihmisiä, jotka omilla puheillaan taidollisesti kietoo meidät aivan lyhyessä hetkessä niin, että me ollaan jopa aivan ahdistuneita. Ja vaikka olisi kuinka paljon tietoa, vaikka olisi 10 metriä pitkä tohtorin lakki päässä, niin kuin olisi se viisauden taso. Mutta jos ei, ystävät rakkaat, sitä täältä voi itse lukea ja löytää, hylätkäämme se välittömästi. Ja mikä oli tuo ihmeellinen Jumalan sanan lohdutus, kun mä sitä rukoilin, niin Herra nosti täältä aarreaitoista, minne on luettu varastoon tätä Jumalan sanaa. Sieltä kun sai nousta ne lohdutuksen sanat ja Herra mun mielessäni ikään kuin teki sellaisen lyhyen puheen minulle. En käy sitä ajan säästämiseksi tässä sitä koko keskustelua ja sitä sekavuutta avaamaan, mutta miten tuli niin lohdullinen olo, kun Herra antoi sanansa mulle. Hän antoi jalkain lampun mun mielen alueen ahdistukseen niillä Jumalan sanan kohdilla, joita oli jo joitain aikoja luettu. Sieltä nousi se lohdutus. Ja heti mielessäni, että aamen, niin hän sana sanoo. Ja tuli rauha. Koska hänen sanansa on meidän jalkain lamppu. Siinäkin oltaisiin oltu aivan eksyksissä, jos ei olisi tunnettu kirjoituksia. Sen tähden on niin, ystävä, tärkeää, että sä oot seurakunnassa, missä puhutaan Jumalan sanaa, eikä mitään käsikirjoja, vaan tätä vaan raakana. Ilman landrinkejä. Tätä vaan. Ja itsekin luet sitä. Ihan raakana vaan. Ei pelkkää purkkiruokaa. Ihanaa on tänä aikana, kun saadaan kuunnella saarnoja ja ketä saadaan milloinkin olohuoneeseen ja kuunnellaan niin kuin purkkiruokaa. Semmoista valmiiksi pureskeltua. Mutta me tarvitaan ihan raakana tätä täystankillinen. Joka päivä. Öljy ja bensa ei saa loppua tankista ja tämä on ehtymätön lähde. 98 ja 95, kun katsoo nyt huoltoasemilla, niin alkaa kukkaro tärisemään, mutta täältä ei lopu varat.
Ja jokaisella uskovalla on oikeus nostaa joka päivä niin paljon kuin haluaa. Jeesus maksaa. Ja hän on luvannut avatakin sanansa vielä ja antaa ymmärryksen valoa sulle. Hullukaan ei eksy tältä tieltä, jos on vaan koko sydäminen, niin mullakin on toivoa. Kiitos Herralle. Tässä ei tarvita mitään tohtoritutkintoa, kun tuosta avaat vaan Uuden testamentin, niin alkaa läikähtämään. Me haluamme välttää huolellisesti kierroa ja vääristynyttä tietä. Sanalaskut 2 ja 14 kertoo niistä, jotka iloitsevat pahan teosta ja riemuitsevat häijystä kavaluudesta. Psalmi 1 ja 1 sanoo, autuas on se mies, joka ei vailla jumalattomain tavoin, ei seiso syntisten tiellä, eikä istu, missä pilkkaajat istuvat. Tällaisia pilkkaajia, sellaisia ihmisiä, jotka iloitsee siitä, että muille tapahtuu pahaa. Semmoisiakin, jotka jopa iloitsee siitä, että jollain uskovilla menee huonommin. On semmoisia vikoilevia ihmisiä, jotka oikein kyttää ja haluaa, että seurakunnissa kävisi huonosti. Ja vähän ehkä pettyvät jopa, kun kertoo, että oli tupa täynnä, kiitos Jeesus, ja 5 on menossa kasteelle. Niin ei ne oikein osaa riemuitakaan. Uskokaa tai älkää, tämmöisiä ihmisiä on. Ja autuas olet sinä ihminen, joka et halua istua aktiivisesti tämmöisessä pilkkaajien seurassa. Varo semmoisia vikoilijoita. Sä menet sinne täynnä iloöljyä tämmöisen ihmisen lähelle, tapaat niitä jossakin tuolla. Ja ei tarvi minuuttia 2 kauempaan olla, niin kuule öljy on vaihtunut jo niin happamaksi, että saattaa ihan oikeasti tuntua siltä, että on ihan sitruunaan kastettu. Sun ei tarvitse tällaisten ihmisten lähellä olla. Niitä saa rakastaa vähän kauempaa. Ollaan veljiä, ollaan sisaria, mutta saa rakastaa vähän kauempaa tämmöisiä ihmisiä. Ja ihan hyvin voi tehdä niinkin, että välttelee ja ihan vaan itsensäkin tähden ei lähde varsinkaan mukaan niihin asioihin. Siinä menettää semmoista ylionnellisuutta, kun Raamattu sanoo, että autuas on se mies, joka ei vailla näin, vaan haluaa vaeltaa viisaasti. Ei istu siellä, missä pilkkaajat istuvat. Jotain semmoista samaa päättäväisyyttä tarvitaan, kun Lampisen Harri kertoo hänen työpaikan. Hän oli vanginvartijana tehnyt pitkän työn. Ja hänellä oli semmoinen maine siellä, ihan uskosta osattomien duunikavereidenkin seurassa, että ne sanoi Harrille, kun ne oli vähän siirtymässä puheenaiheesta semmoiseen, että ne alkoi haukkumaan pomoa tai jotain muuta työkaveria. Niin se yksikin työkaveri sanoi, Harri, me aletaan nyt puhua tuosta meidän pomosta pahaa, että sun varmaan kannattaa lähteä. Niin Harri sanoi, niin lähdenkin, otti kahvikupia ja lähti pois siitä, että hän ei jää siihen, kun he oikein oli päättäneet, että nyt aletaan puhua pahaa pomosta. Niin uskosta sattumat työkaveritkin tiesi, että Harri ei tule osallistua tähän, että se lähtee pois tästä, kun se on uskos Jeesukseen. Siinä oli niin kuin asennetta ja hyvä todistus. Ja meidänkin pitää varoa sitä, me halutaan huolellisesti varoa semmoista kieroa ja nurjaa asennetta. Sellaista, joka taipuu semmoiseen happamuuteen. Se vie uskovat sille paikalle, että me astioina kyljessä lukee iloöljyä, mutta kun joku potkaisee, niin etikkaa alkaa valua pohjasta pihalle. Se vie meidät sellaiseen hengellisyyteen. Ja meidän täytyy varoa sitä. Mikä meihin uskoviin niin herkästi yrittääkään tulla, kun me vähän pahoitamme mielemme, niin meidän tekee mieli alkaa haukkua seurakunta, haukkua uskovat. Vanhemmisto ei ole uskossa. Se valtaa meidät niin helposti ja se saa murheelliseksi Jumalan pyhän hengen. Sen tähden mä rukoilenkin, jos olette kuullut mä rukouskokouksessa, se on Markus Sainiolta opittu rukous. Herra, varjele valtataisteluilta. Vaikkei niitä ole nyt, niin pyydän etukäteisvarjelua. Varjele valtataisteluilta, varjele pahan puhumiselta, varjele kaikelta, mikä murehduttaa sinun pyhää henkeäsi. Auta, että tässä seurakunnassa saatana ei pääse laittaa ihmisten väliin sellaista kiilaa, että rivit rakoilevat ja hajoilee. Ja se on minun mielestä hyvä rukous ja haluan rukoilla sitä aktiivisesti joka rukouskokouksessa. Varoa sellaista kieroa ja vääristynyttä tietä. Viimeiseksi haluan sanoa tästä, että me haluamme välttää huolellisesti kovaa tietä. Sanalaskut 13 ja 15. Hyvä ymmärrys tuo suosiota, mutta petturien tie on kova. 2 Korintolaisten 5 ja 19, sillä Jumala oli Kristuksessa ja sovitti maailman itsensä kanssa, eikä lukenut ihmisille heidän rikkomuksiaan, ja hän uskoi meille sovituksen sanan. Meidän tulee olla sovituksen sanan kannattajia.
sovituksen sanassa. Ei olla sellaisia kovan tien kulkijoita ja varoa sitä, koska mä ainakin ja me suomalaiset ollaan helposti semmoisia, että me vähän sairastutaan semmoiseen kovuuteen. Ja Jeesus on uskonut meille uskoville sovituksen sanan. Ja Altti Viljanen joskus hauskasti sanoi, että mikä se semmoinen sovituksen sanan ihminen on, kun ei sovi naapurin kanssa, ei sovi vaimon kanssa, ei sovi työkavereiden kanssa ja halleluja, olen sovituksen sanan julistaja. Niin on se vähän niin kuin ristiriitasta. Meidän pitää valoa semmoista kovaa tietä. Olla ymmärtäväisiä toisiamme kohtaan. Tämä on minulle ensimmäisenä tämä saarna. On helppo olla kova. Ja se tulee jostain ehkä omasta rikkinäisyydestäkin, että me valitaan olla vähän kovia toisillemme. Me ei uskalleta olla avoimesti semmoisia herkkiä omia itseämme, kun me pelätään, että joku kuitenkin vetää päin näkökohta. Niin parempi olla vähän varuiksi jo toisillekin semmoinen kova ja sulkeutunut. Mutta seurakunnan keskellä hyvä ymmärrys tuo suosiota, mutta petturien tie on kova. Valitaan semmoinen sanalle kuuliaisuus tässäkin. Me halutaan veljellisessä ja sisarten kesken rakkaudessa olla helläsydämisiä toisiamme kohtaan. Eikä tässäkään kohtaan sanaa pettää, eikä vetää niin kuin pakkia päälle, että tätä kohtaa mä en halua ihan noudattaa. Koska hän on uskonut meille sovituksen sanan. Kova ihminen ei sovi, mutta me halutaan, mikäli se meistä riippuu, elää rauhassa kaikkien kanssa. Varjella meidän vaellus niin, että me ei olla niin kuin semmoisia tyhmiä, jotka on riidas kaikkien kanssa. Tartutaan kaikkiin helppoheikkien tarjouksiin ja ollaan hengellinen pönttö sekaisin. Mennä semmoiseen pimeyteen, joka yrittää kutsua meidät jopa ihan pelastuksen ulkopuolelle. Ei vaan me huolellisesti valittuamme toteamme, että me menemme sen mukaan, mitä sana sanoo. Aamen. Kiitos rakas Jeesus, että ollaan saatu hetki sun sanan.